rupesin mättäämään autosta risuja tähän kasaan, jonka jälkeen kuulin äänen, kenenkä luvalla sinä näitä risuja tuot tänne? Kun ensimmäisen kerran alle 14-vuotias poika huusi, no mitä risumiehelle kuuluu? Mä sanoin, että no eihän tässä mitään ihmeempää kuulu risumiehelle. Jopa minun armeijan entiset työkaveritkin tuli ja sanoi, että Hirvonen, kuinka sulle on näin käynyt? Mä sanoin, sehän riippuu siitä jätkästä, joka tuli räkyttämään niistä risuista siihen risukkoon. Olet tyytyväinen, että sinulle ei ole käynyt tälleen. Tää hupiukko, perkele. Kyllä, perseeksi. Tää hupiukko. Perkele! Tää hupiukko. Mä en oo siinä mielessä ottanut minkäännäköistä kantaa siihen kuuluisuuteen myönteisessä laadussa, vaan kielteisessä paremminkin. Monethan on sanonut, että kun et olisi vienyt niitä risuja sinne, niin ei olisi näin käynyt. Joo, eihän Estoniakaan olisi hukkunut, jos olisi pysynyt rannalla. Eikö tää lopu koskaan tää juttu? Anteeksi, sopisiko, että kuvattas? Mä sanoin, no kyllähän se nyt sopii, jos ei muutakaan tässä on. No on turhanpäivästähän se on. Kun mikä kuuluisuus on kuitenkaan omasta mielestä. Sama Jorma Veikko Tapani Hirvonen, entinen Kapiainen.